kun nyt lähdetään sitten katsomaan, mikä on pelin henki. Michael Schumacher lähtee tuolta ulomalta radalta ja Heikki Kovalainen sitten sisäpuolella. Michael Schumacher, joka ei sen kummemmin esittelyjä kaipaa. 92 Formula 1 voittoa 250 kisasta, 68 paalupaikkaa, 76 nopeinta kierrosta 15-vuotisella uralla. Heikki ja voitti. Se on siinä ja Michael Schumacher puutuu viivalle. Ja näin. Just kun Timo puhuit, että kukaan ei ole tehnyt mokaa. Niin. Mutta katsotaan nyt, että onko Sumi niin suuri, että ne tekee tämän uusiksi tämän lähdön. Naurattaa itse Sumiakin. Ja 7-kertainen maailmanmestari lukee siinä ja pelit sammuu viivalle. Pelit sammuu viivalle ja näin Kovalainen ajelee omassa ylhäisessä yksinäisyydessään ympäri Wembleyn stadionia. Mitään kiirettä ei ole Heikki Kovalaisella. Sieltä on 1-0 tilanne tulossa Suomelle ja sitten Sumi saa pelit käyntiin ja Heikki pääsee vähän siihen härnäämään. Pikkupusu sinne takapuskuriin ja näin taas mielenkiintoista, kun lähtisi rinnakkain. Kyllä. No nyt tästä erästä tää idea meni nyt sitten jo. Mutta on se Sumi selvästi siinä Heikin edellä niin kuin tossakin, että yrittää koko aika ohi. On erilainen ajotyyli. Sumi käy enemmän sillä kässärillä tuolla ja se vie enemmän sitä sladissa, kun Heikki vie nätimmin sitä ja se aika ei mene. Mutta okei, ehkä Sumilla on tossa nyt se, että pitää vähän hauskuttaa. Joo, viime vuonna kun Heikille kävi sillä tavalla, että hän pyörähteli ja teki pienen virheen, muistaakseni viimevuotisessa kisassa silloin Rellun Meganella, niin sen jälkeen kun Heikki huomasi, että kierros meni ja Heikki meni väliin ohi. On se showmies tuo Heikki. Joo, ja tämmöistä se pitää ollakin, jos tähän pisteeseen tultiin nyt tässä kohtaa, että tästä ei enää kelloa vastaan saada taistelua ja molemmat tosiaan... Mutta kato mikä ero tuli heti tossa, kun Sumi meni kässärille ja Heikki ei. Mä näin, että Heikki mennään kohta kaataa se auto. Älä kato sinne peiliin. Ja näin ruutulippu liehuu ja se liehuu Heikki Kovalaiselle. Ja näin Suomi johtaa 1-0. Ja nyt on kyllä aika hyvä tilanne. Olisi kiva nähdä toi startti tuolta esimerkiksi tuosta Inkaarin kuvasta, että mitä siellä tapahtuu. Niin Sumin autossa. Niin. Mä luulen, että me ehkä nähdään se ja näin. Kovalaiset tuuletukset. Michael Schumacher on jälleen lyöty niin kuin lyötiin vuonna 2004. Ja peli ei kuitenkaan ole pelattu vielä, nimittäin nyt pitää sitten pystyä Markus Grönholmin Vetteli ajoi aika hyvin siinä sillä VRC Fordilla sen viimeisen lähtönsä. Kyllä. Andy Priota vastaan. Mutta onhan siellä nyt kuitenkin kaksikertainen maailmanmestari omalla autollaan, että en mä kauheasti usko, että Vetteli siihen ehtii, mutta toisaalta voittihan Heikki niin Sebastian Loebin Citicalla. Voitti. Ja silloin sitä ei uskonut kukaan.